Se olisi Vaarojen kisaviikko. Nyt on siis maanantai ja 4 päivän päästä olisi tarkoitus juosta sitten 130 kilsaa kolilla. Nyt alkaa olla kaikki treenit tässä hiljalleen tehtynä, että tässä kisaviikolla enää tämmöistä ihan kevyttä juoksutuntumaa ylläpitoa ja lepäilyä, syömistä hyvin ja kisakamoja valmiiksi laittoa ja sitten tietysti matkustamista sinne paikan päälle. Että me lähdetään tuossa huomenna tiistaina ajelemaan sinne ja yövytään varmaan siinä matkalla jossakin välissä ja sitten keskiviikkona ajetaan sinne kolille. Tätä on odotettu. Nyt 4 vuotta sitten mä juoksin edellisen kerran ton 130 kilsaa tuolla. Se on haastava kisa. 12 tuntia pimeässä metsässä juoksuu. Muutenkin maasto on siellä haastavampi kuin muissa Suomen kisoissa. Mutta ei varmaan se ihmeempää. Jatketaan huomenna reissun päältä. Nyt lähti reissuun kolia kohti. Tiistai-ilta. Lähti tuossa iltapäivällä ajelemaan. Ajetaan tänään tuohon Varkauteen ja jatketaan siitä sitten. Me yövytään siinä ja jatketaan siitä sitten huomenna aamulla kohti kolia. Kävin tuossa aamupäivällä heittää semmosen kevyen 7 kilsaa lenkiin ja huomenna sitten Vaarojen reitillä vähän semmonen reippaampi ja pidempi viimeinen reippaampi lenki. Ei varmaan muuta. Alkaa kohta ilta pimenemään, niin otetaan varmaan illallistauko. Vedetään tortiloita tuossa naamaa ja sitten jatketaan Varkauteen ja yövytään siinä. Olisi keskiviikko aamu. Just herättiin tässä Varkauden jollain uimarannalla, parkkiksella nukuttiin. Hyvät unet, joku 7 tuntia, kello nyt 8 aamulla ja lähdetään tästä hiljalleen kolia kohti ajelemaan. No huomenta, miten nukuit? Tosi hyvin, hyvä paikka. Joo. Saavuttiin 2 tuntia sitten tänne kolille mökille ja majoituttiin rauhassa, tuossa syötiin vähän ja lepäiltiin ja nyt sitten olisi tarkoitus lähteä tuosta pikkuhiljaa lenkille. Alkaa iltakin hämärtymään ja pääsee vähän sitten ottaa lampun kanssa vielä tuntumaan tuonne kisareitille, niin varmaan vedän semmoisen joku 14 kilsaan lenkin tuossa Vaarojen kisareitillä ja sen jälkeen sitten pastapartyt illalliseksi ja vähän saunomista ja lepäily. 14 kilsan lenkki takana ja nyt on pastapartit käynnissä. Nam. Se on torstaipäivä. Kävin tuossa tommosen ihan superkevyen 4 kilsan hölkän heittämässä. Tässä varmaan muuta kuin loppupäivästä ihan lepäilyä, vähän työntekoa, syömistä. Ja tietysti kisakamojen valmiiksi laittoa ja semmoista. Eilen kävi siellä reitillä juoksessa 14 kilsaa. Se on ainakin se alku ja loppupätkä, minkä kävin, niin tosi kuivassa kunnossa reitti. Että todennäköisesti lähden sitten pulsareilla liikkeelle. Vaikka näissä ei mikään superhyvä pito on, mutta mä tykkään näistä kengistä tosi paljon. Ja nyt kun reitti on suht kuivassa kunnossa, niin kyllä näin varmaan pystyssä pysyy siellä. Että todella upea ruska on täällä kolilla aina tälleen lokakuun alussa. Tosi siisti lähtee huomenna kisa. Meillä on huomenna 6:00 illalla startti. Siinä aamupäivä varmaan ihan lepäilyä vaan. Käy vähän jalottelemassa, kävelemässä. Ja muuten sit vaan ihan rennosti ja latautuen kisaa. Mä oon kasannut tähän kaikki kisakamat valmiiksi. Nyt pitäisi pakkaa ne tuohon reppuun huomista varten. Lähtee selkään tämmönen Salmoni 5-litrainen liivi. Ja mä luulen, että litralla 2 lötköä, 1,5 litran lötköt, niin niillä pärjää ihan hyvin. Siinä on 3 huoltoa per kierros. Muki, pakollinen varuste. Ja muutenkin avaruuslakana side pakollisissa varusteissa. Ja puhelin tietysti lähtee myös matkaa. Sitten mä nostin marmelaadeja ja vauhtikarkkeja pakannut tämmösiä pienempiä pakkauksia, että näistä
puolet lähtee ekalle kierrokselle ja sitten puolet menee puolen väli huoltoon. Tulee sieltä sitten reppuun matkaa. Sitten mulla on pakollisena varusteena myöskin sadetakki, vedenpitävä. Pakkautuu pieneen reppuun. Ja päähän lähtee lupinen pikolamppu, tehokas. Ja sitten mä otan vielä varalampu, tämmösen vähän pienemmän, kevyemmän lampun sitten varaksi tonne reppuun, jos sattuu, että akku loppuu tai jotain muuta käy. Siinä on varmaan kaikki varusteet. Kengäksi, tai siis jalkaan mä laitan Salamonin Äslä Pulsaarit. Ja mä luulen, että shortsit jalassa siellä tarkenee, sen verran lämpimään on luvattu keliä. Ja varmaan sitten ihan tämmönen pitkäheinen juoksupaita päälle. Ja mä luulen, että hanskat varmaan mukaan ainakin reppuu varmuuden vuoksi. Mutta muuten siinä on varmaan kaikki kamat kasassa. Moi, mitä sä teet? Mitä? Mitä sä teet? Katon Berliinin maratonia. Ei, mikä fiilis? Ihan hyvä. Kello on 10 ja tässä on, eikö tässä ole 8 tuntia nyt aikaa? Niin vähän vajaa, niin ihan hyvä. Tässä vaan lepäily tää päivä varmaan. Käyn tässä varmaan jossain vaiheessa kävelemässä vähän, mutta vähän syömistä ja lepäilyä. Mutta mä jatkan tätä Berliinin maratonin katsomista. No niin, ollaan täällä lähtöpaikoilla. Tässä on semmoinen suunnilleen tunti lähtöön, niin mikä meininki? Hyvä meininki. Tässä on päivä otettu aika iisisti, lepääty ja syöty hyvin ja laitettu kamoja kasaan. Tässä mulla on puolivälihuollon kamat itse asiassa laitoin valmiiksi, energiat ja pullot valmiina. Varakengät, jos tuntuu, että haluaa vaihtaa ja vähän lämmintä vaatetta. Okei, mitä sä odotat eniten tältä päivältä heti, kun oot päässyt juoksemaan? Odotan semmoista rentouttavaa juoksua tuolla kolin yössä. Siellä ei varmaan hirveästi ruuhkaa ole. Että nautin noista juoksua. Okei, otetaan tähän loppuun vielä semmoinen pieni knoppi. Mikä on sun lempipätkä tällä reitillä? Kyllä se varmaan on siinä, kun lähdetään tai jakannutaan siihen Ursan reitille tuosta vähän niin Kiviniemeen. Niin siitä lähtee semmoisia, siinä on joku semmoinen vaara, en muista mikä se vaaran nimi onkaan, mutta kumpuille vaikka nopeatakin pätkää, niin se on ehkä hienoin mun mielestä. Kuulostaa hyvältä. Tsemppiä kisaa. Kameran.
tästä suoraan. Tuossa tunnin tai vähän alle 16 tunnin paikkeille aikaa, mutta sehän meni sitten selkeästi alle. Sivuutettiin myös niin, että Tomille oli maalintuloaika arvioitu noin 10.05, eli heti tuon se. Nyt on kisan jälkeen aamu. Ollaan tästä tuli tähän Joensuuhun, ajettiin ja otin tässä yötä sitten. Kisa meni hyvin. Paljon odotettua nopeampia aika tuli. Loppuaika oli 15 tuntia ja 13 minuuttia. Olin miettinyt semmoista 16 tunnin tai vähän 16 tunnin alle aikaa, niin se meni selkeästi nopeammin. Ja, isommilta ongelmilta vältyttiin, että vähän rakkoja tuli jalkapohjiin, joka vähän haittasi siinä toisella kierroksella juoksua. Mutta muuten niin meni aika hyvin se kisa, ei mitään isompia ongelmia ollut. Eka kierros mulla oli semmonen 7 tuntia suunnilleen ja toinen kierros oli sitten vähän päälle 8 tuntia. Vähän päälle tunnin hitaampi oli se toinen kierros. Selkeästi ei vaan sitten ylämäessä pystynyt pitää sitä juoksua yllä, että oli vaan sen verran jalat alkoi väsymään, niin ei pystynyt. Sitten joutui laittaa jyrkimmissä ylämäessä, niin selkeästi kävelyksi vaan siinä toisella kierroksella. Tää oli sitten Ultra Trail Tourin viimeinen osakilpailu. Karhukierros 166 kilsaa, Ylläksen 164 kilsaa ja sitten oli tää Vaarojen 130 kilsaa. Ja mulla tuli kaikista voitto tänä vuonna ja samalla sain sitten tän UTTF:n kiertopalkinnon toista kertaa mun uralla itselleni. 2017 vuonna mä juoksin viimeksi tän tourin ja silloinkin tuli voitto ja nyt sitten toista kertaa. Ensi vuonna tää kiertopalkinto menee sitten jollekin toiselle, koska ensi vuonna mulla olisi päätavoitteena juosta UTMB, eli Ultra Trail Mont Blanc, 170 kilsaa ja 10 000 metriä nousu tuolla Alpeella. Sitä kohti lähdetään tässä hiljalleen valmistautumaan, että tässä varmaan seuraavat viikot otetaan aika rauhassa, tai ainakin ensi viikko ihan palauttelu ja siitä pikkuhiljaa lähdetään treenailemaan ja sitten ainakin siitä vuoden alusta sitten vähän isommalla höykillä nostamaan juoksumääriä ja varmasti siinä sitten muutaman kerran käyn ihan vuorellakin treenaamassa sitten. Ja se olisi aika siistiä, jos pääsisi sinne ihan kisareitillekin siinä jossain kesällä valmistautumaan. Mä en ole siellä koskaan ollut. Niin siitä olisi paljon hyötyä varmasti sitten kisassa. Mutta tämähän oli hyvä päättää tämän vuoden polkujuoksukisakausi. Ja tää tässä ajelee pikkuhiljaa kotiin päin.